Joo, eli nyt ollaan tässä Seinäjoen sorsanpesässä. Tää on tässä huoneessa. Näin. Joo. Täällä on ollut Pandora 23.1.2016. Täällä soi vaan diskossa 90-luvun musiikki. Huone on kyllä huoneessa ei ole mitään valittamista, huone on ihan kiva. Kiva huone ja muutenkin tai muuten, mutta tosiaankin täällä soi vain tuo yökerrossa soi 90-luvun musiikki, että täällä on niinku tämmöinen nostalgia tunnelma sitten, että täällä yleensäkin taitaa olla tällaista samanlaista, että 90-luvun musiikkia soi. Joo, tulin tänne ihan sen takia, koska ihan vaan katsomaan, että minkälaista meininkiä täällä on, kun ne on ikänä käynyt. Täällä oli tosiaankin semmoinen huonetarjous, että 40 euroa sai huoneen, niin huone plus lippu tuonne bileisiin, niin sen ajattelin sitten käyttää, että joo, en tiedä. Telkkari on kiva ja huone on ihan kiva, että ei siinä ole se mitään valittamista, mutta tosiaankin tuli yökerrossa oli vaan tuo 90-luvun musiikki, että voisi vähän laittaa päivitystä tuohon musiikkiin, että tämä on vanhaa.